hola, täällä. Ollaan täällä. Täällä ollaan. No voihan vee. Niin, justiinsa. Köyhyys, täitä, luteita ja lutkia. Luteita ja lutkia. Mä oon ottanut kinku kyljykseen. Voiko se? Voi olla täällä tällaista. On te tällaista? Mä olen perussuomalainen, Halla-ahon kannattaja. En hyväksy, en mä suvakkeja, mamuja, en maahanmuuttaja, en vajakkeja. En suvaise, eikä suvaise muutakaan suomalaisia. Jos kilometrin päästä virtaa myöten, tule pullastu, otan kirveen. Otan kirveen ja käyn pilkkomassa sen mun ruokapataan. Mä olen aivan kahjo, perussuomalainen mies tai nainen. Tästä sisäsitoisesta sukurutsaisesta Suomen kansasta kirveet seiniin lentää, kirveet lentää seiniin. Da-da-la-la-la-la. Nyt laitetaan jalkakitaran soittoa, paremman päivän koittoa. Ääneni karkoittaa koko yleisön. Huh?